a tree frog. It's ordeal, the trial to survive. For the day we see new light, I give my life, not for honor, but for you. In my time, there'll be no one else. Crime, it's the way I fly to you. I'm still in a dream, snake eater. I'm still in a dream, snake eater. What a thrill, with darkness and silence through the night. What a thrill, I'm searching and I'll melt into you. What a fear in my heart, but you're so supreme. I give my life, not for honor, but for you. In my time, there'll be no one else. Crime, it's the way I fly to you. I'm still in a dream, snake eater. Someday you go through the rain, and someday you'll feed on a tree frog. It's ordeal, the trial to survive. For the day we see new light, I give my life, not for honor, but for you. In my time, there'll be no one else.
a tree frog. It's ordeal, the trial to survive. For the day we see new light, I give my life, not for honor, but for you. In my time, there'll be no one else. Crime, it's the way I fly to you. I'm still in a dream, snake eater. I'm still in a dream, snake eater. Right. Täällä ollaan taas. Katsotaas. Mulla ainakin audio hyppii nyt punaiselle, että täytyy tehdä soundchecki. And silence through the night. What a thrill. Terve vaan Kasretille, miten menee? I'm Pitäisikö searching mun ihan inasen pistää pienemmälle tätä mikkiä? what a fear in my heart. But you're so supreme. I give my life, not for honor, but No niin, viimeksi me jäätiin tosiaan siihen, että oli Metal Gear tuhottu ja meitä jahdattiin ja pitäis pomon luokse päästä niinku selvittelemään viimeiset kalavelat. Mutta mä pistän nauhoituksen päälle noin. Nyt tämäkin asia on muistettu tehdä. Kysymys siitä, että mitä MGS3 jälkeen, mitä mä seuraavaksi pelaisin tämän pelin jälkeen, niin mä ajattelin tehdä Straw Polliin äänestyksen. Pistän sen tuohon chattiin. Kopioin sen sitten Facebookiin ja YouTubeen ja muualle. Ja tässä ehkä te pelaa jotain muuta välissä, mutta lähinnä se kysymys, että kronologisesti mitä kolmosen jälkeen. Eli millä kronologialla mennään? Mennäänkö pelien julkaisujärjestyksessä vai mennäänkö niin kuin ajallisesti, että MGS3 jälkeen tulisikin niin kuin toi Peace Walkeri? Mä oon vähän lämmennyt sillä ajatuksella, että voisin Peace Walkerin itse asiassa pelata.
niin tuossa vaikka jotain viikon vastausaikaa tai jotain sinne päin, niin vasta sitten tekee päätöksen. Koska siis kaikki nämä ajattelin pelata jossain vaiheessa, mutta siis se MGS3 tulee vaan niinku... Se on vähän masentava peli. Monellakin tavalla. Siis jäänyt kesken. Toisaalta sitten se juoni ei tee hirveästi järkeä. Se on hyvin synkkä. Se on tosi epämetal Gear-mainen kaikista Metal Gear-peleistä, jos ymmärrätte mitä mä sanon. Se ehkä näkyy se niinku Kojiman niinku henkinen tila siitä pelistä aika hyvin, että onko sitä Konamilla sitten työpaikka kiusattu. Yritetään. Tää lagaa aika pahasti, ettei mitään emulaattoria ehkä. Mitäs muuta kivaa meillä muuten täällä on? Stoneri. Jos sellainenkin idea on ollut mielessä, että vois Deus Ex-sarjaa pelata vähän lisää. There they are! On vaan täytyy kävelyttää ammuksia. Over there! Go get him! Se ruutupäivitys niin tuntuu hyvältä, kun mennään eteenpäin, mutta sitten jos katsoo taakse, niin se hidastaa jostain syystä aika radikaalisti. Partikkeliefektit jotenkin tähän näin. Melkoinen metriheikki tää. Päästiin karkuun. Moottoripyörällä metsässä. Olisiko kuvitella, että tää on pasifistisesti ihan vaikeeta niin pelata tää osa pelistä? Mistä tulee?
järjestävään paikkaan. Joo, lennä vaan eteen. Kallio. Laaseri on ehkä vähän kätevä tässä näin. Super tehokas laaseri kyllä. Täytyy jotenkin tää laaserikin hidastaa peliä. Sammakuttaa sille kiven päällä, mutta jos huomatte. Joen toisella puolella. Vähän myöhässä tulee nää ilmoitukset. Ne ampuu ensimmäisen, niin se takanaan tuleva törmäs siihen ekaan. Fair. Miten? Ihan kiva. Thanks for following Spurts. Looks like they finally gave up. Don't start celebrating yet. We're leaking fuel. Damn it. Tank shot up. Crap. Ouch. Ouch. Tietysti se räjähti. No mites Kasseritillä menee? Onko tullut paljon pelattua erilaisia pelejä ja saatu achievementteja aikaiseksi? I'm over here. Oh no.
Joo, ei näytä kovin hyvältä. Tuota mikrofonin vaimennusta vähän pistää pois. Ouch. Snake, Oh no. how's it look? Lihasvamma. Pretty bad. Not a sensitive bone in your body. Eva, What about you, Snake? I'm fine. That's good to hear. Laajeneva metsäpalo. We have Sateessa. to get away from here, Eva. Let's go. Leave me. Eva! The boss is waiting for you. You have to go. Give me a gun. No, we're getting out of here. We're still far away from the lake. I'll never make it. I can't believe this. Päätöksiä. I never thought I'd see you act this weak. What do you mean? Listen to me, Eva. We're doing this together. No, you... Eva, I need you. Say that one more time. I need you. I can't fly the wig by myself. Odotti jotain muuta. Niinpä tietysti. All right then. I guess I'd better help you out. Vieras esine tähän ei saisi poistaa haavasta. Eli nyt toi niinku varmasti vuotaa kuiviin. You're lucky to have me. No. Snake, can you hear me? Paramedic, thank God. Eva's been seriously hurt. So have you. Luckily, I think her organs are all intact, but Calm down, Snake. calm down. Snake on You'll paniikissa. both be fine as long as you get the proper emergency treatment. But you're the only one who can do this. Understand? So you've got to calm down. Right. Okay. Okay. Now let's open up the survival viewer and treat the injury. Do you have supplies with you? I'm running kind of short. Then by switching the survival viewer over to Eva, you can treat her wounds too. Now get to work. Oh, and Snake, I'm pretty sure you know this already, but if you don't have enough supplies for the both of you, your wounds come first. Huh? Do you get my meaning, Snake? You've still got a mission to complete. Yeah. I know what I have to do. Snake? Like this. Okei. Elikkä. Disinfect. Neulotaan. Se on pandake varmaan seuraavaksi. Kai sitten korkeimmilla vaikeustasolla pitäisi oikeasti pistää noin oikeassa järjestyksessä. Can you walk? Yeah, I think so. Menettänyt ainoastaan 50 litraa verta. Here. It's different from the Mauser.
When you're using a two-hand grip, you have to be careful where you put your hands or your fingers will get burned by the exhaust gas from the cylinder gap. Broken Bone. Näitä muuten ei ole jostain syystä tullut hirveästi näitä rikkoutuneita luita tämän pelin aikana. En tiedä mistä johtuu. No, mitäs nyt soittelee? Snake, are you all right? I've been better. What about Eva? I healed her up. She can manage. Good. Snake, you'll take the lead and break through the enemy's line of defense. Eva will ordinarily be following behind you. If you lie on your belly, she'll lie down as well. If you slip and fall off a cliff, Minitutoriaali she'll taas. follow right behind. You can call out to Eva by pressing the action button. Head to the lake along with Eva. Noniin. Snake, you want to save, don't you? Also remember, if you want me to switch to the English, please just state so. No, not a problem. Most Finns actually can understand English pretty well, so it's not a big issue. Okei, tallennetaan tää nyt. Aikomukseni on tulla takaisin elämänä. Katsotaan mitä ruokaa meillä on. No varmaan kaikki taas. Ja niin mulla oli näitä ikäviä Russian rationeita on, mikä on ihan hirveitä. Toisin tää nyt taitaa olla inhorealistisen lähellä todellisuuttakin. Osassa paikassa tää toimii hyvin tää kamo ja osassa taas todella huonosti. Mushroom Sea. Onkohan mä Siberian Ink Cap Tasted Bad? No. Tää oli ihan ok. I want some more. Tää kyllä tykkää jostain syystä käärmeistä. Tää Snake. Tarkistin taas aseet. Mä en usko, että mä tarvin konekivääriä enää. Sinkokin voi olla vähän ehkä turha. Suuntaava mikki. Mä oon tässä pelissä käyttänyt sitä tosi vähän. Suuntaavaa mikkiä. Mut noin periaatteessa niin olisihan se niinku tosi kätevä aina välillä tarkistaa, että missä on vastustajia. Tarkkuuskivääri ehdottomasti, tai siis SVD ei ole tarkkuuskivääri, mutta kivääri kuin kivääri.
keskiktarkka ampujan. Taistelukivääri. Aha. Tää tulee hitaasti perässä. Missä sä oot? Where'd you go? Kävin tiedustelemassa edeltäpäin. Noniin. No, seuraas mua. Okei, se on toi Y-nappi. Viittoo, että tuu tänne. Oi, pieni sammakko. Ai niin, tuolla kuluu toi stamina niin törkeen nopeasti. Se joutuu pitämään niinku lepotaukoja aina välillä. Eli me päästiin just karkuun. Tulee takaa. Jaa. Mä taas osu mihinkään. Ikävään paikkaan on muuten ammuttu. Varsinkin se täytyy... Vatsaan tosi... Ouch.
Tuu pois sieltä. Ouch. Leave this to me. Burn. So tired. Nyt täytyy mennä. Voi pahus. I'm so hungry. Mä varmaan muuten pystyn... Kaksitoista laria jäljellä tätä. Okei, tää tarvii... Olisiko se ruokaa sitten? Okei, tässä ei voi antaa. This tastes like crap. Okei, ota tätä. Ei, mä itse haluan sitä. Okei, sä saat tätä parempaa kanssa. Let me have some more. Okei. I'm okay now. Kyllä se taas staminaa noista. Peli tuli muuten massiivinen lagi just äsken. Kaveri nukahti. Nyt se nopeutui taas. Päästiin noista vihollisista pois, niin... Okei, se tulee tosi hitaasti. Kaikkien Se on kyllä nainen, mutta...
Ai ne oli enemmän kiinnostuneita minusta kuin tuota näystä. Kapaa. Tus tänne. Jopas ne tähtää alas. Hoho. Menee kyllä vaaralliseen paikkaan, ne tähtää noita luoteja. Tus tänne. Kyllä sä jaksat. Oi käärme. Mitähän Eeva tykkäis muuten käärmeestä? Mulla on kyllä ihan törkeä huono kamo nyt päällä jostain syystä. Tiger Stripe ehkä toimii. No, siinä tämmöisessä paikassa varmaan paremmin. Jaha. Tämmönen mitä et varmasti haluaisi yrittää. Mikä tää on? Hedelmiä. Se pääsi yli tosta sillasta. Vaikka tuhottu kaikki nää. Perässä hiihtäjät ainakin toistaiseksi. Viimeinen änkkäri tuohon M16. Pitäis varmaan vaihtaa tuohon AK:hon. AK on vaan tosi äänekäs, mutta... Vastuuskohan sille käärme? Okei, tätä ei voi tarvitse. Tätä käärmettä ei voi näköjään. Pitäisiköhän sitä olla niinku lähellä, että... Tai antaa sitten vasta kun se valittaa niinku nälkää, niin sitten annetaan ruokaa, okei. Noniin, nyt se stamina menee puoleen, niin... Okei. False mango oli ihan ok.
Ahaa. Mentiinkö me väärään paikkaan? We've got hostiles. Uh-oh. Who's that? SVD:hen ammukseen on ihan hyviä. Sitten kartta. Vasemmalla. Snake, the lake is just over that cliff. Eva should be able to climb it if you help her. Keep her close to you. Okei, toi osaa näköjään mennä suojaan kivasti, niin... Näinkin se onnistuu. Ouch. Okei. Lisää vastuksia. Nyt voisi yrittää tietysti. You wanna save? I'll get right on it. Välttelyä. Et niin kun toi menee kans maihin, jos mä menen maihin, mut sillä on moottoripyöräilijä asusteet, eikä mikään niinku camo-uniformu, niin ja niitä on puoliryhmä tuolla alhaalla.
2, 3. Lintu. Vastuukohan tai kanalta. Where'd you go? Snake. Oikeeta ja vasenta kautta. Se on käärme. Kyllä Eevalle varmaan tarvii käärmettä jossain vaiheessa tarjota. Välyttävän näköinen kasvi, tai siis tarkoituksenmukainen kasvi, että olisikohan tää siinä. Okei, syptikki, okei, huono lääkeaineita. Ostan kyllä tuon. I'm so hungry. Nyt on vähän väärä hetki. Mä oon varmaan liian kaukana siitä, mä en voi tarjota silloin ruokaa. Maistas tätä, tää on hyvää. Can I have seconds? Okei. Tää on ihan sopiva pari. Mäkin tykkää niinku syödä käärmeitä. Jaa. Kyllä toi niin yrittää pitää Snakein näköpiirissä, mutta... Aha. Tuolla on joku tarkka ampuja. Tai semmonen, joka haluaa olla tarkka ampuja. Hengitys voi paljastaa. Tietysti siellä on kaveri siellä. Yrittää tätä solaa pitää niinku
hallinnassa. What the? Huh? Ah. Who's that? Mies, joka näki liikaa. The enemy's here. Se oli se tikka, minkä mä ammuin siihen, niin se ratkaisi asia. Minä viedään sut pois niinku tosta käärmeen lähellä. Eeva tykkää käärmeistä. Okei, missä meillä on vihollinen? Snake, where are you? Siinä puu välissä. Where'd you go? Noniin, M16 ammukseen. Mä en tiedä miksi venäläisillä olisi niitä, mutta kuitenkin kerjääjät ei voi valikoida. 45 ja 45 on ehkä vähän uskottavampi siis mitä voisi löytyä Venäjältä. Ne on kuitenkin M19 ja 11 lisenssillä valmistanut niin 1900-luvun alusta muistaakseni. Ihan alkuvuosista. Mä en tiedä liittyykö se Lend-Leasiin, mutta niinku kuitenkin sellaista siellä on. Et se, että Revolver Ocelot löytää jostain Colt Single Action armeija 3 kappaletta 60-luvulla Venäjällä, niin Neuvostoliitossa, niin se on vähän sellainen, onko toi nyt niinku mahdollista, mutta 45 kuitenkin on ollut siellä päin siinä vaiheessa. Aha, nyt se juoksee. Come on, Snake. Päästiin ulos metsästä. Kimalteleva järvi. We made it. Over there. Tommonen lentokone. Lentokone, lainausmerkissä. It's the boss, isn't it? I'll go get the wig ready to take off. Right. I'll leave you two alone. But come back in one piece, okay? Yritetään. Promise me. Life's end. Isn't it beautiful? It's almost tragic. When life ends, it gives off a final lingering aroma.
Light is but a farewell gift from the darkness to those on their way to die. I've been waiting, Snake, for a long time. Waiting for your birth, your growth, and the finality of today. Boss, why are you doing this? Why? To make the world one again. The world used to be whole. But with the end of the Second World War, the philosophers began to fight amongst themselves, and the world was torn apart. The Cobras, my comrades who trained and fought alongside me, were torn apart as well. The foibles of politics and the march of time can turn friends into enemies just as easily as the wind changes. Ridiculous, isn't it? Yesterday's ally becomes today's opposition, and this Cold War. Think back, when I was leading the Cobras, America and Russia were fighting together. Now, consider whether America and Russia will still be enemies in the 21st century. Somehow I doubt it. Enemies change along with the times, the flow of the ages, and we soldiers are forced to play along. Tää on ehkä se keskeinen teema tässä I pelissä. didn't raise you and shape you into the man you are today, just so we could face each other in battle. A soldier's skills aren't meant to be used to hurt friends. So then what is an enemy? Is there such a thing as an absolute timeless enemy? There is no such thing, and never has been. And the reason is that our enemies are human beings like us. They can only be our enemies in relative terms. The world must be made whole again. The philosophers must be reunited. I will devote my skills to that Illuminati. purpose. And with the Colonel's money, I will achieve that end. Tää olisi ehkä Just as I once onnistunutkin. created the Cobras. They are my family. I may no longer be able to bear children, but I still have a family. It was November 1st, 1951. I was in the Nevada desert participating in atomic testing. The name Nevada is derived from Spanish, covered in snow, white as snow. And snow is exactly what I saw in that Nevada desert. It froze my blood white. Snake, you were an atomic test subject, weren't you? On Bikini Atoll. Huh? That's part of the reason I was drawn to you. You and I are alike. We're both slowly being eaten away by the karma of others. We'll never have the chance to die peacefully of old age. We have no tomorrow. But we can still have hope for the future. In 1960, I saw a vision of the ideal future from space. 3 years earlier, the Soviet Union had succeeded in launching Sputnik, the first man-made satellite in history, into orbit. This came as a huge shock to the United States. In response, America threw everything it had into its own manned spaceflight project, the Mercury program. Even as the Soviets seemed poised to send their first man into space, America was still experimenting with chimpanzees and rockets. The government wanted human data. So they secretly decided to send a human being into space. I was the one they chose. Okei. At the time, they didn't Vaihtoehtohistoriaa. have the technology to block out cosmic rays, and whoever they sent up would inevitably be exposed to heavy radiation. That's why they chose me. After all, I'd already been irradiated once. Of course, you won't find any of this in the history books. I could see the planet as it appeared from space.
that's when it finally hit me. Space exploration is nothing but another game in the power struggle between the US and the USSR. Politics, economics, the arms race, they're all just arenas for meaningless competition. I'm sure you can see that, but the Earth itself has no boundaries. No East, no West, no Cold War. And the irony of it is, the United States and the Soviet Union are spending billions on their space programs and the missile race, only to arrive at the same conclusion. In the 21st century, everyone will be able to see that we are all just inhabitants of a little celestial body called Earth. A world without communism or capitalism, that is the world I wanted to see. But reality continued to betray me. In 1961, I was sent to Cuba, to Bahia de Cochinos. It was part of a CIA-sponsored invasion under the guise of taking Cuban exiles back to their country. But the US government betrayed them. Our weak-kneed president held back their air support. Defenseless, the exiles were annihilated by the Cuban army. All I could do was watch in silence. Sikojenlahden maahin nousu. I was set up by the very country I'd sacrificed so much for, by the very government I dedicated my life to defending. I was driven from the surface world, and I went underground. Then, 2 years ago, I faced the Sorrow, my old comrade in battle. He was my friend. Taisi tappaa sen Sorrowen ja sen takia se on But tässä one of us had pelissä to die. kummituksena. I was left with no choice. The Sorrow gave his life for me. There is no enmity between us. One must live, and one must die. That was the mission. The ones who gave me that mission were the philosophers. Early in the 20th century, the true holders of power in the United States, the Republic of China, and the newly formed Soviet Union gathered together in a secret meeting that would later be known as the Wise Men's Committee. The secret pact they formed there marked the beginning of the philosophers. But the last of the original members died in the 1930s. After that, the organization began to run out of control, and the Wise Men's Committee degenerated into a mere shell of its former self. The philosophers of today have no sense of good or evil. Their influence extends to countries and organizations involved in every aspect of every war. They have become war itself. That's how they operate. The sacrifices of war cause a shift in the times. This shift leads to renewed conflict, and in turn triggers the next war. Like a nuclear chain reaction, each conflict sparks countless others, forming an endless spiral that will continue on for eternity. Do you understand what I'm saying, Snake? By consuming me and you, the philosophers intend to keep that cycle going forever. It was my father who explained all of this to me. He was one of them. You see, I am the last remaining child of the philosophers. Oh. But Yes, after he tää revealed the selittääkin. truth, my father was killed by that same shapeless, formless organization. And my father isn't the only thing the philosophers have taken from me. In June of 1944, the Cobras and I took part in the landing at Normandy. We'd been given a top-secret mission to locate and destroy enemy V-2 rocket installations. I was pregnant at the time. The Sorrow was the father. I gave birth on the field of battle. A beautiful baby boy. But my child was snatched away from me by the philosophers.
Look at this scar. This is proof that I was once a mother. I gave up mennyt my ehkä vähän body and my pepulleen child se for my leikkaus. country. Niin. There is nothing left inside me now. Nothing at all. No hatred, not even regret. And yet sometimes at night, I can still feel the pain creeping up inside me, slithering through my body like a snake. Se on niin käärmeen muotoinen. I've never talked this much about myself before. Thanks. Thanks for listening to me. I feel content. Snake, commence the operation. I raised you. I loved you. I've given you weapons, taught you techniques, endowed you with knowledge. There is nothing more for me to give you. All that's left for you to take is my life, by your own hand. One must die, and one must live. No victory, no defeat. The survivor will carry on the fight. It is our destiny. The one who survives will inherit the title of boss. And the one who inherits the title of boss will face an existence of endless battle. I'll give you 10 minutes. In 10 minutes, MiGs will come and bomb the hell out of this place. If you can beat me in less than 10 minutes, you'll be able to escape in time. Let's make this the greatest 10 minutes of our lives, Jack. Boss. You're a soldier. Finish your mission. Prove your loyalty. Tän täytyy Face me. Jenkkien hallitukselle Let's see what you're made of. Jenkkien hallitukselle niin kuin tunnistaa uskollisuutensa, että se ei ole niin kuin, koska niin kuin nämä filosofit niin jotenkin edelleenkin hallitsee sitä hallintoa, joten niin kuin sitten täytyy nähdä tää Snake niin tosiaan. Ne, ei ainakaan uhkana. Noin, tallennetaan nyt varmuuden vuoksi. Come back alive, okay? Naturally. Onko näillä mitään sanottavaa? Snake, it's time to complete your final mission. This is where you fulfill your loyalty to your country, and perhaps to her as well. You must defeat the boss. The firepower of that Patriot pistol the boss is using is beyond compare. In a straight shootout, you'd lose every time. Your first concern should be to hide yourself while using camouflage. Maneuver towards the boss's blind side, wait for an opening, and attack her with a gun or CQC. Okei, no siinä on taktiikka. Snake, it's all over if you lose sight of the boss. Don't let those falling flower petals confuse you. That gun the boss is using is a one-of-a-kind sidearm she had made especially for her. They call it the Patriot. Basically, they took the Army's experimental XM-16E1, cut the barrel short, and took off the stock. It handles like a handgun, but it's got the stopping power of a rifle. Because the barrel is cut so short, it's got some nasty recoil, though. I can't believe she's using it with one hand. Now I see why she's the leader of the Cobras and a legendary hero. As long as the boss is firing that Patriot at you, frontal attacks are gonna be useless. Get around to her back or side and attack her from there. Move! Ouch, ouch. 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 You'd better run.
what you're made of. Ouch. You've gotten stronger. Ouch. Ja. Loppukurit. Kalasnikovilla vaan ihan päästelin tuossa. Tässä pitäisi olla kans ihan ammuksi. Get ready. Ei siihen suuntaan. Get ready. 16 loppuammuksesta. 20 ammuksen lipö. Ouch. Defending time. Ouch. Pois. Is that all you've got? Se heittelee mun tavaraa. Se oli huono idea. Brace yourself. Menitin kato. En nähnyt sitä, että missä se oli. Niin. Ouch. Ei käsi I'm granat. disappointed. 5 more minutes. Nice try. All these years and still nothing to show for it. Move or you're dead. Tossa oli nuoret. Piilossa. There you are. Brace yourself. Siis mä joudun kyllä...
kausi. Bossi meinaa voittaa tän. Missä mun granaatti meni muuten? Kai mulla on lisää aseita myöskin. Konekivääri. Patsit vaan vuotamassa nyt kuivii. Cut. Pandake. Disinfect. No. Ai, kuoli. Se nähti niin kivasti liikkeelle. Se on aika paha lähitaistelussa. Toi saa kyllä vaan ehdottomasti mut kiinni. Tässä varmaan saa käsigranaattejakin käyttää, mä luulisi. Tota ei nyt tarvita ilauttamassa tota elossa. A grenade? I'm disappointed. Missä kalastikui löytyy? Ei sit tohon näin. Haulikko voisi olla tässä kanssa ihan kohtuullisen kätevästi, kun se pääsee lähelle. Sen lisäksi mä ehkä haluaisin tän vamman pois viemästä niinku HP:tä. Noin. Tää ei ollut hyvä. Tää on vähän... Move or you're dead.
Tää on ehkä vähän samanlainen kuin se kakkosen lopputaistelu, että niin kun sun täytyy yhtäkkiä opetella uusi meininki. Lähtee karkuun aina kun mä heitän granaatin. Pääsi iholle. Pistäis tunnigranaatti. Joo, se lähtee karkuun, koska se ei halua, että sitä otetaan elävänä. Se on se, että se ei halua tulla elävänä otetuksi. Sen takia se väistää erityisesti näitä granaatteja. Lähti suoraan tuleen kohti. No joo, ei tää ihan niin vaikea ollut koleti. Sen takia, että ehkä toi antaa toi pomo niin tasotusta. Se ei oikeesti haluaisi tappaa Snakea. Se antaa filosofian niin kuin aarteen niin Snakeille. Tämä Snakehän siis, tätä kutsutaan Big Bossiksi, ja se on Metal Gear 1 ja 2 pääpahis. Why are you giving me this? Jack. Or should I say, Snake. You're a wonderful man. Kill me. Kill me now. Do it. There's only room for one boss and one Snake. Mun täytyy painaa nappia. Pakotettiin pelaaja painaa nappia.
Eraknoplaan. Ready to go, Snake? Ei lentokone siis. Valmiina lähtöä. Are you okay? Snake? Yeah. Kaspianmeren hirviö. I told you you could trust me. Ehkä yksi harvoista tässä pelisarjassa, johon voi oikeasti luottaa. Näin jälkikäteen näytä. Ja siihen, että tää haluaa revanssi. Ocelot! We're not done yet. Tää vaan haluais voittaa Snakein. Tää tipputti asepyönsä. Too heavy! Snake, try to remember some of the basics of CQC. Sattumanvarainen nappien hakkaaminen. Not good! Mitähän taistelulajeja tässä yhdistellään itse asiassa? Joku voisi chattiin vaikka kertoa. I picked up a few new moves. Huh. It doesn't feel right to shoot an unarmed man. But I'll get over it. Eva! Okei. Tämmönen versio venäläistä ruletista. What do you say to one last showdown? Yeah, all right.
Se antaa sen aseen takaisin. What's your name? Snake. No. Not that name. You're not a snake, and I'm not an ocelot. We're men with names. My name is Adamska. What's yours? John. Se on väärän nimen. Very well, John. Plain name. But I won't forget it. Come on! Tää on kyllä 50-50. Pahus. Joo. It's a blank. Oh, that was fun. Itä vaan halus voittaa se kerran ton. Niin kuin kunniansa voittaa takaisin periaatteessa. Till we meet again, John. Kierii vettä pitkin. Pojat vaan leikki takana, niin minättiin törmätäs rantaa. Sure did. Oh no, Migs! There's no way out. What are we gonna do? We've come too far to let them stop us now. Those things have got to be armed.
It's no use. There's no way we can outmaneuver them. They're gonna shoot us down. We were so close. Weapon systems on. Locked on target. I got towed. You were great, Eva. Huh? Thanks. Bulk 19, this is Control. Stand by for a direct order from the chairman. Bulk 19, return to base immediately. MiG 21 tarvitsee taistelun johon, siis se ei itsestään pysty tekemään esimerkiksi torjuntalentoa. Understood. Aborting mission. RTB. Noniin. Look! The MiGs are turning back! Woo! Jaha. Pussaako nää kerrankin? Eipä tietenkään. Puhelin häiritsee aina. Well done, Snake. The MiGs disengaged. Most likely under orders from Khrushchev. Is this his way of helping us? Who knows? Maybe he didn't want things to get messier than they already are. Or maybe he just wanted us to owe him one. The important thing is, you made it out alive. As long as Khrushchev is with us, I don't think they'll be coming after you. It should be smooth sailing all the way to Alaska. I'm sending someone out to Galena Base to meet you. To meet me? The DCI and the President himself are waiting at Langley. Don't keep them waiting. No, tallennetaan nyt kerrankin. Nää on nyt Alaskassa. So what are you going to do now? Go back to the KGB? What do you want me to do? Did you ever think about coming back to America? I can't go back. I've left America behind me. But you saved this country. I didn't do it alone. And I still owe you a dinner. Is that part of your mission too? Or is it an order? Huh. Or is it an invitation? Or a proposal? I don't take orders from anyone now. No niinpä tietysti. Se ei oo tuota radioa vieläkään kytkynyt pois päältä. No niin, tää tekee järkiratkaisu. Jatkaa edelleen. Ensin kyllä se hajos.
Noniin. Tämä oli ihan sopiva ratkaisu. Snake on nyt hetken aikaa ainakin tauolla muissa puuhissa. Scholars tell us that the first spy in history was the snake in the book of Genesis. In that story, it was Eve who was tempted by the snake in the Garden of Eden. But this time around, it was I who tempted the snake and got away with the forbidden fruit of knowledge. Forgive me, Snake. No, se oli KGB:n agentti. Nyt joku nauhoitus. Siis se olisi ollut logista, että se olisi lähetetty vakoilemaan Snakea, mutta ydinsalaisuuksia tai jotain muuta. Vai filosofien legacy? Good morning, Snake. Okei, sen nauhoittanut äänen. I hope you slept well. First of all, I have to apologize. I wasn't sent by Khrushchev. I'm not a KGB spy, and I never worked for the NSA. I'm an agent of the People's Republic of China. Kiinalaisten pakoja. Liberation Army. It was all a lie. I tricked you. No, kiinalaista pakko olla jotenkin mukana tässä. Siinä oli kiinalainen se mauserikin. Pieni yksityiskohta. The philosophers still exist in China, too. You see, my mission was to find out where Volgan was hiding the philosopher's legacy and steal it. So I infiltrated his base as a KGB spy. The two NSA codebreakers who defected in 1960 were actually both men. The real Adam never showed up at the meeting place. Ja tää ei tietänyt sitä koodia just sen takia. Saving me the trouble of having to eliminate him. I sneaked in by pretending I was Eva. And you and Sokolov and Volgan, you all believed me. The philosopher's legacy was originally held in common between the US, Soviet Union, and China. We couldn't let the Russians and the Americans take it all for themselves. The Chinese government had its eye on the legacy too. I got the film containing the legacy. Joo, niinpä tietysti. And also the nuclear missile launch data from the Shagohod. 5 years ago, the Soviet Union stopped supplying us with nuclear weapons technology. Since then, China's Liandon easing, hydrogen bomb, and space rocket projects have fallen behind. But with this data, our country will be able to develop its own nukes. We'll create a deterrent force to rival those of the US and Soviet Union. Everything has gone according to plan, thanks to your help. I too am one of the philosophers. I'm an agent of the philosophers, a graduate of one of their charm schools. I was raised in a joint US-Soviet-Chinese facility to become a sleeper agent. This was before the war. Back then, they were collecting children from all over the world. As a result, I'm indistinguishable from a native-born American. So it didn't surprise me when you and Volgan couldn't tell the difference. But she knew right from the beginning. Hetkinen, eikö se ottanutkaan sitä? She knew because before the war, she was at one of the philosopher's schools too, as an instructor. The boss was the only one I couldn't fool. She was the only one who knew I was a fake.
She told me everything. Why did she open her heart to me like that? At the time, I couldn't understand it. But now, I think I do. Snake. She wanted you to know the truth. She chose me to tell you. That's why she saved my life. I've lied to you so many times, but not this time. My orders from the government were to obtain the legacy and to eliminate everyone who knew the truth about what happened. In other words, I'm supposed to kill you. But I can't do it. Not because we loved each other. And not because you saved my life. But because I made a promise to the boss. Huh. And I intend to keep it. I just wanted you to know. And you have to live. Jaha, tuhoutuu. Kuunnellun jälkeen tämä viesti tuhoutuu 5 sekunnin kuluttua. Mikä toi mikrofilmi, mikä bossilla oli, että oliko se... Snake, listen to me. She didn't betray the United States. No. Far from it. She was a hero who died for her country. She carried out her mission knowing full well what was going to happen. Self-sacrifice. Because that was her duty. Jaha. Residentti. Vähän ehkä voi sanoa. You are above even the boss. I hereby award you the title of Big Boss. Joo, tästä on yksi tarina. You are a true patriot. Se on... Ei halua käsitellä Nixonia. Käy kätellä tosiaan. No niin, kyllä se kättelee. Pakko. Tää ei muuten mene eteenpäin, ne haluaa valokuva kuitenkin. Niillähän oli parempi ääninäyttelijä Nixonia alun perin, mutta se oli sanonut ton eri tavalla ton repliikin, koska se kuulostaa tyhmältä, kun se on käännetty suoraan Japanista. Mut Kojima sai tietää siitä ennen vaihtoako sitä ääninäyttelijää, mikä tollain niin kun vähän awkwardisti niin kun Japanista englanniksi kääntää ton niin kun lopputekstin, koska se halusi, että tätä nimitetään Big Bossiksi tästä lähtien. Jos tiedätte kuka toi oli, niin ymmärrätte miksei se kätellyt. You know, we could use an infiltration unit like Fox in the army. Yeah. Someone like him to handle our top secret sneaking missions for us. Niinpä tietysti. A man who combines the qualities of a soldier and an agent. Tämä on siis Nakamura. The boss's defection was a ruse set up by the US government. It was all a big drama staged by Washington so they could get their hands on the philosopher's legacy. And the boss was the star of the show. They planned it so that they could get the legacy that Colonel Volgin inherited and destroy the Shagohod at the same time. Only a legendary hero like the boss could have earned Volgin's trust. Finding out where the philosopher's legacy was hidden was to be her greatest mission. Everything was going according to plan. But then something happened that no one could have predicted. Colonel Volgin fired an American-made nuclear warhead at Sokolov's research facility. Khrushchev demanded that the US government provide proof that it wasn't involved. They couldn't just abort the operation to steal the legacy. Joo, kun todellisuudessa ne oli oikeesti niinku was greatly expanded and revised. syyllisiä tähän.
The authorities in Washington knew that in order to prove its innocence, they'd have to get rid of the boss. And that one of their own would have to do the job. The public couldn't be allowed to find out about it. Not ever. This, they concluded, would be the best way to keep the whole thing under wraps. Ja tän takia se ei tapellut niin kovasti vastaan. And she wouldn't be allowed to kill herself. Her life would be ended by her most beloved disciple. That was the way the government wanted it. That was the mission she was given, and she had no choice but to carry it out. Her death at your hands was a duty she had to fulfill. Out of duty, she turned her back on her own comrades. A lesser woman would have been crushed by such a burden. The taint of disgrace will follow her to her grave. Drama. Future generations will revile her. In America as a despicable traitor with no sense of honor. And in Russia as a monster who unleashed a nuclear catastrophe. She will go down in official history as a war criminal. And no one will ever understand her. That was her final mission. And like a true soldier, she saw it through to the end. But I think she wanted you, of all people, to know the truth. She wanted to live on in your memory. Not as a soldier, but as a woman. But she was forbidden to tell you herself. And that's why she told me. Snake, history will never know what she did. No one will ever learn the truth. Her story, her debriefing, will endure only in your heart. Everything she did for her country. She sacrificed her life and her honor for her native land. She was a real hero. She was a true patriot. Tämmönen tarina. Täällä on taas ihan jotenkin mennyt minimiin tää pelin äänet. Audio output capture. Jostain syystä. Niin kun näitä on 2 täällä. Toivottavasti ei tullut pahaa kaikuefektiä. Tosiaan niin joo, muutama, no, joo. Sons of Big Boss. Joo, tää on muutamia ajatuksia. Ensinnäkin siis tässä oli se taustalla, että Metal Gear Solid 2 oli tosiaan ollut semmonen ylimassiivinen. Tosiaan, että niin kuin siinä oli se juoni oli semmonen, että siitä ei oikeastaan kukaan ottanut selvää. Alright. Ja tän jälkeen niin Kojima ilmeisesti halusi vähän selkeämmän tarinan kertoo, mikä olisi sillä tämmönen nollakohta tälle kaikille tarinalle, että selitetään mitä filosofit on ja patriotit ja näin edespäin. Niin palattiin tähän niin kuin 1. ja 2. ensimmäisen Metal Gearin ja toisen Metal Gearin niin kuin pääpahiksen Big Bossiin. Et miksi sitä sanotaan Big Bossiksi, mikä pointti sillä on tässä näin, että se lähtee niin kuin palkkasoturiksi ja näin edespäin. Ja mikä teema tässä MGS3 oli kuitenkin, että niin kuin sotilaat ja niin kuin poliitikot
että miten sotilaat on oikeasti vaan niinku poliitikkojen työkaluja. Ne ei ole mitään muuta. Ja sitten niinku toi käsitys siitä, kuka on vihollinen, se muuttuu vuodesta toiseen. Se muuttuu poliittisesta tilanteesta toiseen. Ei ole olemassa selkeää vihollista. Ja niin kun sotilainen on vaan tehtävä sitä työtä. Nyt on vaan taisteltava vihollista vastaan, joka niin kun on välillä niin kun itä tai länsi. Ja siinä mielessä niin kun, tää oli selkeä. Mutta tietysti niin kun, tää myöskin avastaa uusia kysymyksiä, mihin sitten Metal Gear Solid 4 ei välttämättä niin kun, Kojima oli avannut niin monta niin kun, langanpätkää, niin niitä oli vaikea sitten Metal Gear Solid 4 solmia. Ja sitten toi niinku Big Bossin seikkailut taas tuntui niin mielenkiintoisilta, että ne teki niin kuin tämän sen Big Bossin pojan sijasta, jota me pelataan Metal Gear Solid 1 ja 2 ja 4, niin, joka on klooni siis tästä näin kaverista. Niin sen sijasta niin me seurataan tämän Big Bossin niin kuin tarinaa ennen kuin se on pelien pahis, niin sanotusti. Ja kyllähän se menee aika synkäksi, mutta että mulla on tossa nyt, pistän chattiin vielä kerran ton linkin. Voidaan katsoa tuota strawpollia, että mitä siinä on. Eli tossa on pari kysymystä teikäläisille, että kumpaa te haluatte, että mä pelaisin seuraavaksi? Pistän tän lähteen tähän näin niin kuin näyttöön, niin päästään kattoo. Eli tässä pari kysymystä. Strapol on tää sivu, missä tosiaan niin voi kysellä kaikkia. Eli tosiaan niinku katsotaan näitä tuloksia. Ei ole vielä yhtään vastausta tullut, mutta äänestäkää. Teidän pitäisi pystyä täällä äänestämään ilman niinku rekisteröitymättä, että mitä peliä seuraavaksi pitäisi pelata. Koska tässä on kaksi vaihtoehtoa. Ensiksi joko jatketaan MGS4 tai sitten niinku kronologisesti seurataan tämän Big Bossin historiaa. Eli Peace Walker, Ground Zeroes, Metal Gear Solid 5 ja vasta sitten Metal Gear Solid 4. Se on se, miten se ajallisesti menee nämä asiat, mutta jos pelataan julkaistujen pelien järjestyksessä, sitä MGS4 on seuraava. Sitten mun täytyykin tarkistaa, mikä seuraava oli. Mutta että vaihtoehtoja. Ja mä pidän tätä pollia varmaan niinku viikon auki, että tai jotain sinne päin. Postitaan tän Faseen ja YouTubeen ja näin edespäin, että kumpaa te haluaisitte niinku tämän pelin jälkeen nähdä. Mä saatan ehkä pelata Deus Ex Human Revolutionia tässä välissä, mutta niin. Ja jos teillä on ideoita, niin voi myös pistää niitä tosiaan niin chattiin, että hei, tää olisi hyvä peli, olisi kiva pelata. Tuossa joku pistikin, että pääsekö Yakuza 4 ja 5 pelaamaan joskus lähiaikoina. No lähiaikoina en. Tuo Yakuza 0 läpipelu, niin se menee ensi vuoden puolelle. Se on YouTube-sarja, se on purkitettu valmiiksi, niin vasta ehkä sitten niinku, mutta siinäkin mä ehkä menisin ne Yakuza-pelit niinku kronologisessa järjestyksessä, miten se juoni menee. Mut joo, Metal Gear Solid 3, mitä tän jälkeen? Ja kiitos, kannattaa äänestää, niin voitte vaikuttaa tähän näin. Joo, eli tällainen peli oli taas ihan hauska. Mä olin ihan taas, kontrollit oli hukassa ihan taas täysin alussa ja mä aiheutin tosi monta hälytystä. Et selkeästi niin kun ei ole tottunut pelaamaan taas tätä peliä hetkeen, mutta tästä se lähtee sitten. Mutta hyvää viikonloppua teille kaikille. Ja tosiaan niin mä jätän nämä lopputekstit tähän pyörimään, niin kuin tapana on. Mä en nyt muista, että oliko tässä niin kuin lopputekstien jälkeen vielä jotain. Vahva ehkä. Mutta niin se selviää seuraavaksi. Mutta itse sanon tässä näin niin kuin moikka nyt teille kaikille niin, tänään. Ja sitten ensi viikolla jatkuu taas pelit normaalisti. Meillä on itse asiassa olisi alkamassa sitten kaksi uutta peliä jopa.
Huhhuh. Joo, Dragon Age jatkuu, mutta sitten niin tiistaille ja lauantaille pitää keksiä joku uusi peli. Yritän myös viestiä paremmin tuolla sivulla, että kun minä viikonloppuna mä oon menossa, enkä pysty striimaamaan. Mutta sitä odottaessa, niin kiitos katsomisesta ja tosiaan niin pelatkaa paljon pelejä. Yes, Groznygrad and the Granin Research Facility have both been wiped out without a trace. I understand, sir, but they were necessary sacrifices. Yes, the CIA has taken care of the boss themselves. I believe the White House will be satisfied. Khrushchev is finished. Your time has finally arrived. Yes, the American president is relying on us to keep a lid on the whole affair. We've got him by the balls. It should make a valuable trump card in future negotiations. Yes, Chief Director, of course. I'll keep the KGB informed. Yes, it's me. The boss has accomplished her mission. The philosopher's legacy is now safely with us, in America's hands. With this money, yes, the philosophers can finally be revived. The film we handed the Chinese was a fake. Peking must be in an uproar right about now. I'm afraid so. Only half the money has made it back to the United States. The KGB must still have part of the legacy. Yes, the weapon has been reduced to ashes. That's right. Groznygrad has been obliterated by the Davy Crockett we brought in as well. Yes, that was the boss's work too. Speaking of which, I've obtained something from Granin that you might find interesting. It's a revolutionary new nuclear attack system. Perhaps it might just come in handy someday. Yes, we have Snake to thank for that. Khrushchev believed it as well. Yes, they bought our story. I don't think they'll be making a fuss. The secondary alert has been lifted as well. And the Soviets still haven't discovered my true identity. They have no idea that I've been triple-crossing them. I will continue my activities as a contact for the new government. Yes, it appears that no one knew that I was Adam. Of course, I'm always at the CIA's disposal, Mr. Director.